Oho! Tuolla kemi. Hehehe, mäkin haluan tänne. Mistä tätä pääsee pois? Hyi! Pii! Omeen. No, no. That was so uncool. That was so free. No, lataa nyt keskellä sotaa, saada. Get past and be cool. Eikö granua, saatana? Aina väärä. Aina vitu väärä. Jos mä en olisi vaihtanut asetta, enkä olisi lataa taas. Mä rupesin lataahan, sitten mä rupesin vaihtaa asetta. Okei, ei siinäkään mene kovin montaa. Millisekuntia se. Näytäpä sä tänne. Mito! Mä ke fine, Mito! Kivasti rekyyli, että se on satana asias. Allies are superior in only one way. No joo! Pistolinatsi, satana, meepä nyt seitä. Fuck! NRJ! Mä naama palaan sulle. Nyt se kuulee. Oma pikku naamapalma, poika. Shaking the mate. Right. Did you retire after that mate? Pitäen kovaa kyllä aseet sieltä. Mutta kyllä se rupii ihan paranee. Kyllä vittu taitopilla on tallella, kun se vaan se tessiin saa ja niin. Tunnin pellaan, kaksi tuntia. Tää on kuule semmonen professional gameri. Mä en osaa hyppäätä jostain syystä. Rush. Limbo. Näitäpä rumaa naamassa. There's a guy right above our MG on the roof, camping with a BAR. Yeah, that one. Kärsii lämää, saatan. There you go. Ei vittu! Ei ne kuo, ei mitään. You know, I could have switched to the bazooka in one game, but I thought that was kind of cheating. Tää on tämä. Vittu, tuolla aseella tehdään historia. Gee, allies, I have no idea that you guys are up there. Oh,
look we want. What do you want? Boy, that's the allies are superior in only one way. You are superior at dying. Hey, dude, tout mon encore là. And points. Ils ont un point qui est awesome. Also dying. T'as 20. Nyt ruvetaan kuule vääntämään niin vittu. We've got dynamite, blow the bridge. Got three coming out of that hallway towards us. Right next to the house. Mitä sieltä vittu tulee kukaan? Man, someone's peeing in that one, huh? Yeah, I think he's a... Damn, internet keeps cutting out long. You saw them. You're in the house and you grab the dynamite. Okay, karku. Blow the bridge. No, ihan turhaa sä sinne me kihtiä sitä pahtaa. Triple, you got him? Okay. Oh my god. Yeah, I pulled him out. Se ei ollut lisä, kyllä mä sen tiin. No, mä vaan paras se, että... Mikä oli... Watch it on the far left. Tulukaa vaan. I got the power! Leave me alone. Millä se tappo meni? On tämä. Kaikilla paska pyssyy näin. Se on siellä. Pelleille vääkki. Tuka se ei. Juuri enemmänkin vähän sniperia. Mistä satana se? No, hyppään. Watch it. Top of the ladder, do not go. There's three more. Tappoa, saanko mä sen? Ei. Näkeri vaan sai minut. Täällä mä en kyllä jaksa olla. Katella! Watch about the play. Man, these allies are really good at dying. There's one in the water. By the tree, right on the bridge. I like that I can play the bridge for about 5 years. I come back and people are still complaining about the same shit every round. Ankara legendaa pojat on kyllä. Mä vittu mitä sinkua tuossa vannappe. Tää tuonhan. I hear they're gonna come out with a patch that'll make it so if you complain, the thing you're complaining about will go away. Joo, ihan varmasti. Won't that be cool? Nyt tois just ei se sniper ollu kika. Hey,
and it turned data feed into TF2. Every time some 12-year-old say that something is unfair, they'll patch it. It'll be such a better game. It's like data feed source. It's so fair now. Really going on a long time ago. Fuck, yes I am. If I have to listen to you bitch the whole game, I'm gonna bitch right back. Yeah. Bitching, everybody loves this game that's playing it after 15 years. But you can't play it. Vittu mitä nassissa tietoilla se tapahtuu. Hyökkää Matti. No on. Ei tuo Matti kyllä mikään ammattipelaaja ole. Mä ammun kaksi kertaa sen kuin. Ei sitten millään. Mä otan vittu. Tänään. Taas minä on täällä, missä mä en haluaisi. No aina siitä kymmenesosan sekunnista kiinni. Ja nyt se päättää ampua. Mitä vittua? Se ei ampu. Mä painoin 100 nappia 10 minuuttia ennen kuin mä kuolen ja se ei ampu. Meniks mun hiiri rikki? Ei. Nyt! Vähän satana kiintolevy rupia siellä vittuille. Mä annan sulle tehtävää. Kopy, paste. Noin, mä täytän tuon kiintolevyn kaikilla paskalla. Which one of the voice binds makes you say Aladdin? Yes. Aladdin! Eh, ja eh! That's a radio. Jeez. Yeah, I was wired up to the pole. Extend. Right on top of the bunker, boy. Kuinka hankala mua jo kuvaan? No, varmasti tarpeeksi kautta. Rottien teatterissa, mä vois kuulla. Se kuulostaa kivaa. Oh my lantern. That was fun. Oh, that was good. And the castle's on the round. Ota nyt! Mikä on, kun ei voi mennä? Ja kaikki ko kuoli. Mut se tosissa se. Hey. Good. Joo. Oi, oi, oi. Jos mennä allie sille huvia viihteen. Otetaan sniperi. Se on kuitenkin semmonen, että se aika äkkiä vie jää se. Miks se tuo kuo?
Oui. Tuli kyllä aika kovasti huomattu, mutta voi muuta sanoa. Paska musiikki, se tulee copyrightin.